Moi, mun nimi on Jaana Mäntykoski. Mä olen psykologi ja pariterapeutti. Ja mä toivotan lämpimästi tervetulleeksi mun vastaanotolle kaikki vaikeissa elämäntilanteissa ja parisuhteen solmukohdissa olevat yksilö- ja pariasiakkaat. Mun vastaanotto sijaitsee Helsingissä Kalevankadulla ja otan vastaan myös etäyhteyksiin. Usein auttaa, kun voi vaikka muutamankin kerran käydä keskustelemassa ulkopuolisen kanssa ja saada selvyyttä omaan tilanteeseen. Samanaikaisesti voi tutkia, haluaako jatkaa sitten pidempään terapeuttiseen interventioon. Tyypillisiä aiheita vastaanotolla on parisuhteen erilaiset kriisit, voi olla eropohdintoja, uskottomuutta tai vuorovaikutuksen ongelmia, runsasta riitelyä tai tulehtunutta ilmapiiriä. Yksilövastaanotoilla usein pohditaan omaa elämäntilannetta, voi olla uupumusta, masennusoireita tai muuten vaan halua selvittää, mihin suuntaan jatkaa elämässä. Lämpimästi tervetuloa vastaanotolle.